tilan lämmitys. Tässä todella niin kuin tuntuu liukkaalta. Siinä on sellainen, että ei se lämpene tota, se ei yhtään kiihdytä ja niin kuin jarruta, että sillä se lämpenee. Noissa huomaa niin kuin nämä rensportit tai tämmönen on tosi semmonen alle taittavan tuntunen kylmä. Oli vähän sellaista sadetta. Hyvin leikkaa usa. Ja varvas törryttää. Päästää ohitte. En saisi itsekään innostua ennen kuin kaas näyttää. Aina lasken sitä vähän, että tulee ensimmäinen kierros kohta täyteen. Pikkuhiljaa toivottavasti pitää rengas. Sitä paremmin se lämpenee, mitä enemmän sille syöttää. Toi on kyllä hirveenä. Se on vasta puolitoista kierrosta ajettu. Tässä veti haisairi tänään yksi pyörä. Tuossa tänne heitto. Yritti vielä yrittää tästä polveen maa. Tästä pitäisi ikinä yrittää. Palataan kolmas kierros. Menee vähän liian päästä.
No ei ikinä ollut oikean puolen kaartaminen samanlainen kuin vasemmalla. Aina niinku mulla on helpompi kääntyä vasemmalle. Niinhän se on polkupyörälläkin. Toiseen suuntaan se vaan on helpompi. Ottakaa tästä mutkasta Jannika Highside tai joku sen niminen YouTubessa, se on aika hurjan näköinen. Tässä mä oon kaatunut. TL. Tämä on mulle vähän se ongelmallinen mutka tää. Pieni vaihde. Ei se triukkilla niin haissa. Se oli sadekuuro, niin tää on vähän sellainen sekaryhmä nyt. Tää loppuaikaa tässä ajetta. Yleensä odotan tähän pääsuoralle. Ja toivon, että ne ei tykitä ihan hirveästi. Pienempi vaihde tässä. Tää niinku kattelee tota etumaista. Tää mukaan vaihteita ja muuta sen takia. Jääkö triukki 1000 RR? Thank you.
kiekko ihan sisään. Ja mullakin oli sellaista ylikuumenemisen merkkiä. Varpaan roikotus. Vähän erilainen kuva. Täältä vähän myöhemmin. Lähtää aikaisemmin kaasuun. Oho! Otui kattariin. Nää Triumphin etujarrut ei oo ihan kyykkyluokka. Ainakaan tässä 0-5. Ulos. Meni koko mutka pilalle. Ne on vetänyt monit ihan kiinnitystä verran myös tavallinen pyörä. Vähän hengitystä. Takki auki. Käydä liputtaa noin. Pois.